Tervetuloa vieraaksi Elinkeinoelämän tutkimuslaitoksen toimitusjohtaja Aki Kangasharju. Kiitos. Aloitetaan ihan grafiikalla. Kun katsomme tätä Euroopan komission alaisen Eurostatin tilastoa, niin eihän tämä nyt suomalaisittain hyvältä näytä. Mitä ihmettä Suomelle on tapahtunut? Vertaa keskiarvoon. Joo, Suomella on tapahtunut laskusuhdanne. Meidän on työpaikkojen määrä tässä parissa vuodessa vähentynyt 40 000. Se on yksi syy, mutta että ehkä vielä suurempi syy on se, että meillä on tullut paljon tänne ihmisiä, että työikäinen väki lisääntyy. Me ollaan saatu ilahduttavasti paljon maahanmuuttoja, jolla nyt on vähän aikaa niin kuin vaikeuksia löytää töitä. Niin yhdistetty tähän huonoon suhdannetilanteeseen, niin se tässä nyt näyttää näin tässä vaiheessa aika dramaattiselta. Eli suhdanteet vaikuttavat ja sitten meillä on rakennetyöttömyyttä. Niin, rakennetyöttömyys on sitten se pohjalla oleva juttu, että jos nyt olisi hirveän hyvä suhdanne ja talous kasvaisi, niin me ei päästäisi oikein alle 6%, vaikka olisi kuinka hyvää suhdannetilanne. Meillä on niin paljon sitä rakennetyöttömyyttä, semmoisia ihmisiä, joilla on hirveän vaikea löytää töitä, vaikka työpaikkoja olisi avoinna. Niin se on se meidän tavallaan pohjaongelma joka tapauksessa, että me ei kovin alas päästä koskaan. Tänään kuultiin, että Ruotsi on lähellä Suomea tässä, siis tuolla 9% tietämillä. Miltä kuulostaa? No, Ruotsi on siinä mielessä Suomen kaltainen, että siellä on myös tätä rakennetyöttömyyttä paljon. Siellä on ollut maahanmuuttajilla, vaikka ne olisi pitkäänkin ollut maassa, niin vaikeuksia integroitua maahan ja näin. Mutta tässä tilanteessa on myös näissä työttömyysluvuissa on myös tämmöisiä mittaamisvaikeuksia, että kun ihmiseltä kysytään, että haetko töitä, niin ihmiset vastaa kovin eri tavoin. Ja esimerkiksi Tanska ja Ruotsi, niin siellä on yhtä monella ihmisellä töitä, mutta silti Tanskan työttömyysaste on jotain 3% ja Ruotsissa voi olla, taitaa olla jopa melkein 9%. Ja se, että luokittuuko ihminen työttömäksi vaan työvoiman ulkopuoliseksi, niin siinä on tämmöistä tilastointieroa ja maita on hirveän vaikea verrata keskenään. Että se olennainen mittari on se, että kuinka monella ihmisellä on töitä työikäisistä. Ja toiseksi tärkeä mittari on, että kuinka monta tuntia ne tekee töitä sitten, jos niillä töitä on. Kyllä. Kyllä. No katsotaanpa tähän väliin, että mitä mieltä kansalaiset ovat tästä työllisyystilanteesta Suomessa. No, mä oon itse taidealalla. Tää on ihan järkyttävää nämä leikkaukset, miten nämä kohdistuu taiteen alalle, miten nämä kohdistuu työttömiin. Tää on ihan kauheata. Joo, on aika huolestuttavaa justiinsa ja sitten itselläkin on miettinyt työnvaihtoa, niin kun on onnellinen, että on tämänhetkinen työpaikka, mutta tosi huonolta tietysti näyttää nyt toi työllisyystilanne. Kieltämättä on itse aika huolestunut ollut niistä. On ollut isoja irtisanomisia, isoja yrityksiä, jotka tekee todella massiivisia irtisanomisia tällä hetkellä ja työllisyysnäkymissä, mitä uutisoidaan, niin ne ei ole kovin positiiviset vielä niin kuin lähitulevaisuudessakaan. Huolta. Mä oon itse työtön tällä hetkellä, palkaton harjoittelija, niin mä oon sit vaan vielä media-alalla, niin joo, synkältä näyttää. Tässä ollaan koko ajan menossa pahempaan suuntaan. Koskettaako tämmöinen työttömyys joko omaa elämää tai jotain henkilöä lähipiirissä? No on lähipiirissäkin ihmisiä, joita on koskettanut tai koskettaa, niin kyllä, sillä tavalla on. Siis on paljonkin esimerkkejä. Justiinsa keskustelin kollegani kanssa, jolta kysyin, että tiedätkö ketään, kenelle voin laittaa. Hän sanoi, että itse olen jäänyt juuri, oli jäänyt siis YT-neuvottelujen takia työttömäksi, niin sekin tuli niin kuin yllätyksenä, että okei. Mutta joo, kyllä näitä on paljon. Eli onko ollut havaittavissa sellaista, että esimerkiksi lähipiirissä on ollut haasteita vaikka työnhaussa, että se on ollut vaikeaa? On ollut haasteita. Työnhaussa hakijoita on hirveä määrä. Haastatteluihin on vaikea päästä. Ja myöskin ihan semmoista huolta on ollut havaittavissa, että ei uskalleta oikeastaan niin kuin lähteä vaikka ollaan tyytymättömiä nykyiseen työhön. Ne ei uskalleta lähteä sitten edes miettimään muita vaihtoehtoja tällä hetkellä. No, mä oon ollut nykyisessä työssä nyt 1,5 vuotta. Että silloin kun mä hain sen, niin musta tuntui, että kävi tosi hyvä tuuri, että silloinkin oli jo tilanne, että sinne oli tosi paljon hakijoita. No kyllä, varsinkin vanhempien ihmisten on vaikea työllistyä. Mä oon pystynyt tekemään sitten, mulla on pedagoginen pätevyys, mä oon pystynyt tekemään niin kuin opettajan sijaistuksia, lastentarhan sijaistuksia ja nyt sekään ei ole mahdollista. Että kyllä, vaikuttaa.
Elinkeinoelämän tutkimuslaitoksen toimitusjohtaja Aki Kangasharju, miltä kuulostivat kansalaisten mietteet? No kyllähän se huolestuttavalta kuulostaa ja huoli on aito ja kyllähän tämä tilanne niin kuin on heikentynyt. Eihän se tietenkään mukavalta tunnu, jos työpaikan saanti on vaikeaa. Pitäisikö Suomeen saada vähän positiivista pöhinää? Tämä on aika negatiivista ollut tämä keskustelu koko ajan. Joo, sehän ruokkii tätä heikkoa työllisyystilannetta, kun meillä on nämä tunnelmat aika heikot, että vaikka tämä työttömyys on lisääntynyt, niin meillä silti tulotaso kasvaa paljon nopeammin mitä kulutus, mikä tarkoittaa sitä, että ihmiset säästää. Ihmiset vähän pelkää sitä työpaikan säilymistä ja ihmiset vähän säikähti korkeata korkotasoa ja sitten halutaan milloin maksaa velkaa pois ja asuntolainaa pois, kun uutta ottaa. Ja kun otetaan asuntolainaa, silloin ei myöskään rakenneta. Ja jos ei kuluteta niin paljon kuin olisi rahaa, niin silloin ei myöskään synny palvelualan työpaikkoja. Niin tämä on vähän tämmöinen itseään ruokkiva tämmöinen huono kehä, joka meillä on päällä. Varovaisuus on myrkkyä taloudelle. No sitten katsotaan seuraava grafiikka. Meillä on uunituoreita tilastoja, että minkä alojen ammattilaiset ovat työttöminä. Siellä on nyt esimerkiksi tämmöistä palvelualan työntekijää, erityisasiantuntijoita. Ei yllätä, että rakennusala on tuolla aika korkealla. Pitää muistaa, että nämä kaikki ammatit ovat siis, että näissä tilanne on heikentynyt vuoden takaisesta. Miltä näyttää? Joo, juuri näin. Että varmasti jos me katsottaisiin vuoden takaiseen tai parin vuoden takaiseen, niin rakennusalan työttömyys on varmaan lisääntynyt eniten. Ja se on jo korkealla tasolla. Palvelusektori on niin iso, että siellä väkisellä on myös sitten työttömyyttä paljon, mutta tämä meidän varovainen kuluttaminen näkyy myös täällä sitten, että jos ihmiset mieluummin säästää kuin kuluttaa, niin se sitten vähentää työllisyyttä palvelu- ja myyntipuolella. Sitten tässä on se huolestuttava piirre noin niin kuin Suomen tuottavuuskasvun ja elintason nousun kannalta, tämä erityisasiantuntija ja asiantuntijoiden työttömyys, että kun ne on näitä korkeasti koulutettuja. Kyllä. Ja siellä korkeasti koulutettu yleensä on ne, jota kautta se tuottavuus lähtee sitä paranemaan, eli mitä me työtunnin aikana saadaan aikaiseksi, niin se on kyllä tässä kolmas semmoinen huolestuttava piirre. Ja onhan tässä, että yhteiskunnan kannalta on kuitenkin aika kallista korkeakouluttaa ihmisiä sitten, jos juuri on näin. kortistossa sen jälkeen. Joo, juuri näin, että se on kyllä mutta kaikki työttömyys on tietenkin niin kuin, totta kai sellaista, mistä pitää päästä eroon. No tutkaillaan seuraavaksi sitten työnvälitystilastoa. Tämä perustuu siis työvoimaviranomaisten asiakasrekisterin tietoihin. Tuossa tummalla näemme työllisyysasteen. Se on niin kuin toki tullut alaspäin, mutta jos me verrataan, niin sehän on aika lähellä siis jos mennään, niin se on täällä ollut samalla tasolla suunnilleen. Ennen näitä 20-luvun kriisejä. Niin. Kyllä. Että tästähän voisi sanoa montakin asiaa, että nyt ollaan siis siellä jossain 76%. Tuolla pari vuotta sitten oltiin aivan historiallisessa huipussa. Koskaan ei ole ollut työllisiä työikäisistä niin paljon. Nyt tultu 40 000 työllistä on vähemmän, se näkyy työllisyysasteessa ton verran. Me oltiin yhtä korkealla silloin, kun meillä oli hurja nousukausi maailmankaupassa, vienti veti kuin häkää ja globalisaatio oli voimissaan ja ei ollut näitä shokkeja. Mutta sitten, että me päästäisiin yhtä korkealle uudestaan työllisyysasteessa, niin täytyy mennä sinne jonnekin vuoteen 2007 tai 2008. Että 2010-luvun alku oli tosi surkea. Mutta jos miettii nyt näitä oikein synkkiä työttömyysuutisia, niin jos työllisyysastetta katsotaan, niin ei tämä nyt niin pahalta näytä. Joo, ja tämä meidän pitäisi muistaa, että tämä tilanne on kuitenkin sillä tavalla historiallisesti ole todella korkealla tasolla, ja se on se olennainen juttu. Ja tämä on myöskin se helpoimmin mitattava juttu, että oletko edes tunnin töissä viikossa. Ja siihen nähden meillä työttömyys on noussut niin kuin poikkeuksellisen paljon. Se on noussut paljon enemmän kuin työllisyys on vähentynyt. Ja mikä selittää sen, että työttömyys on noussut niin paljon, niin suurin tekijä sen taustalla on se, että meillä on tullut niin paljon uusia työnhakijoita. No mistä ne on tullut? Ne on tullut maailmalta ja Ukrainan sodan myötä vuodesta 2022 lähtien työttömyys lähti nousuun, kun me ruvettiin saamaan paljon maahanmuuttajia, jolle menee aikaa päästä niin kuin tähän juonenpäissä kiinni. Niinpä. No sitten tämä työttömyysaste, se on siis punaisella, se on
tuolla raju nousu, mutta sitten taas kun sitä vertaa tänne vaikka vuoteen 2015, niin aika samoilla tasoilla ollaan. Joo, kyllä. Mutta nyt kun tuolla 2015 meillä ei ollut, se oli vasta tulossa se Syyrian kriisit ja ne maahanmuuttajat, silloin tuli vasta jälkeenpäin. Tässä työttömyysluvussa ei ole sillä tavalla maahanmuuttoaaltoa taustalla. Niin jos meillä on samanlainen tilanne tällä hetkellä, että ei olisi näitä muuttoliikekehityksiä, niitä työttömyysaste olisi paljon matalampi. Että siinä mielessä se korostuu tämä tilanne, tämä maailman geopoliittinen tilanne näissä luvuissa, että tämä on paljon dramaattisempi tämä työttömyysasteen nousu kuin meidän oma suhdannetilanne ja talouden tilanne, niin kuin sanon. Kun katsotaan tätä grafiikkaa, niin tässä me näemme työttömyysetuutta saavat. Onko se hyvä tapa mitata työttömyyttä? No se on ehkä se paras tapa mitata sitä, että nämä ovat ilmoittautuneet työnvälitystoimistoon ja etsivät siellä aktiivisesti töitä. Sitä meillä on toinen tapa mitata työttömyyttä, se on se Tilastokeskuksen tapa, että tutkimusviikolla kysytään, minä satuin tähän otokseen viime keväänä, niin Tilastokeskuksen rouva soittaja kysyi, että toukokuun viikolla tämä, niin teitkö yhtään tuntia töitä? Ja mä sanoin, että kyllä minä tein. No, sitten minut luokiteltiin työlliseksi. Jos mä olisin sanonut, että en ole tehnyt yhtään tuntia töitä, niin sitten minä olisin joko työtön tai työvoiman ulkopuolinen. Ja tässä tulee sitten se Tilastokeskuksen ongelma, että erilaiset ihmiset vastaa sitten vähän eri tavoin, että kuinka aktiivisesti sitä työtä nyt tulee etsittyä, vai ollaanko esimerkiksi opiskelijoita. Aivan. Voi sanoa vaikka, että haen aktiivisesti töitä ja eihän me tiedetä sitten, onko näin. Juuri näin. Niinpä. No sitten menemme tähän, puhuttiinkin tästä maahanmuuttajien työttömyydestä. Katsomme suomalaistaustaisten ja maahanmuuttajataustaisten työttömyyslukuja. Ja määrittävänä tekijänä tälle tilastolle, seuraavalle tilastolle ovat sitten, määrittävä tekijä on syntyperä. Kohta saamme sen varmasti tähän nähtäville, niin voidaan toki siitä puhua jo etukäteen, vaikka se ei vielä näy, niin mistä se grafiikka kertoo, kun se tuohon kohta ilmestyy? No se kertoo siitä, että maahanmuuttajat ovat heikommassa asemassa työmarkkinoilla kuin Suomessa syntyneet. Että siinä mielessä työnantajat suosii selvästi suomalaista. Mutta se kertoo myös sitä, että viime aikoina maahanmuuttajien työttömyys on lisääntynyt, niin se osittain johtuu myös siitä, että kun ylipäätään suhdannetilanne on huono ja ylipäätään työpaikkoja on vähemmän, niin silloin sekä maahanmuuttajien että suomalaisten työttömyys on nousussa. Tässä nyt on vähän eri tämmöinen trendi. Luku, niin tämä ei ole noussut ihan vielä 10% tämä mittari, että tämä on niin kuin vähän mittaa sellainen niin kuin pehmeämmin näitä muutoksia. Joo. Mutta tässä myös nähdään se, että kun tulee paljon ihmisiä maahan, niin tulee sellainen maahanmuuttoaalto, niin siellä on vaikea kaikkien löytää yhtäkkiä töitä. Ja ylipäätään kun tulee maahan, niin menee aikaa löytää töitä. Ja sitten kun se tähän huonoon suhdannetilanteeseen liitetään, niin se kaikki sitten kumuloituu semmoisena korkeana työttömyysasteena näillä maahanmuuttajilla. Että sitten kun aika kuluu ja suhdannetilanne paranee, niin lähtee taas maahanmuuttajienkin työttömyysaste laskuun. Parempaa kotouttamista? Ilman muuta. Nämä suuria virheitä hallitukselta nyt leikata kotouttamisohjelmista, että me tarvittaisiin paljon parempaa kotouttamista. Ei niin kuin missään tapauksessa, kun ihminen tulee tänne, kun me tarvitaan maahanmuuttajia, niin maahanmuuttajia ei saisi jättää yksin, vaan kertoa, että miten tällä toimitaan, niin me saataisiin kyllä lukuja paremmaksi. Ja toisaalta voi olla sitten työmarkkinoilla nihkeyttä palkata ulkomaalaista työvoimaa. Kyllä, juuri näin, että sen varsinkin niin kun 80% työpaikoista yksityisellä sektorilla, firmoissa. Niin yrityksissä se ensimmäisen, varsinkin suurin osa yrityksissä on PK-yrityksiä, pieniä ja keskisuuria. Niin se ensimmäisen maahanmuuttajan palkkaaminen sinne PK-yritykseen voisi olla semmoinen käänteen tekeminen, jos me saataisiin asenteet muuttumaan. Ja uskallettaisiin puhua sitä huonoa englantia me kaikki, niin sitten me saataisiin maahanmuuttajille töitä ja ylipäätään tämä työvoimapula, kun paremmat ajat taas koittaa, niin me tulee hurja työvoimapula, niin saataisiin täältä sitten sitä reserviä sitä kautta. Katson vielä kristallipalloon, jos suhdanteet nyt lähtevät nousuun, niin mitä tapahtuu
käppyröille? No käppyrät, koska nämä on näitä työttömyyskäppyröitä, niin molemmat lähtee varmasti laskuun. Voimakkaammin lähtee laskuun tämä suomalaisten työttömyysasteen, mutta sitten mitä paremmaksi työllisyystilanne paranee, niin sitä matalemmaksi menee maahanmuuttajankin. Ja katsokaapas, ennen näitä 20-luvun kriisejä, niin nämä käppyrät tulivat lähemmäksi toisiaan. Kyllä, eli näkyy. koko ajan niin maahanmuuttajien työttömyys laski ja paljon nopeammin kuin suomalaisten. Ja ne sai koko ajan paremmin töitä. Ja nyt kun tuli huonot ajat, niin heillä sitten ensin lähti heikkenemään ja suomalaisillakin perässä. Ja nyt kun sitten paremmat ajat koittaa, ensi vuonna on talouskasvua 1,5%, niin se rupeaa näkyy ensi vuonna nyt sitten molempien parempana työllisyytenä ja pienempänä työttömyytenä. Kiitoksia. Nämä olivat oikein kiinnostavia arvioita, Aki Kangasharju. Ja lisää työttömyydestä ja työllisyydestä ja työmarkkinoista osoitteessa mtvuutiset.fi ja MTV Katsomossa.